Puukkomestari Heimo Roselin veitset ja puukot tarjoavat käyttäjilleen miellyttävän, pelkistetyn ja luotettavan työkaverin. Ne tunnetaan huippulaatua arvostavien metsästäjien ja kokkien parissa halki Euroopan, Pohjois-Amerikan sekä Australian mantereen. Veitsen terät valmistetaan Roselin kehittämästä poikkeuksellisen leikkaavuuden ja lujuuden omaavasta terästyylistä, joka perustuu vanhoihin intialaisiin teräksiin. Valikoimamme kattaa eri kokoiset puukot pikkunikkarista eräpuukkoon ja veitset filerointiveitsistä japanilaisiin kokinveitsiin. Saat meiltä myös kirveet ja tilauksesta valmistamme muitakin pajatuotteita. Tutustu korkealaatuisiin tuotteisiimme ja etsi lähin jälleenmyyntiliike verkkosivuiltamme. Jälleenmyyjämme opastavat mielellään parhaiten käteesi sopivan mallin löytämisessä.